No nyt ollaan matkalla takaisin hotellille. Ja eilen kun me tänne tultiin, niin Respassa kävi semmonen iloinen yllätys, että meidät upgradeattiin täysin pyytämättä presidenttisviittiin. Joo, me vaan. Joten eiköhän me kohta Lubin kanssa näytetä minkä näköistä siellä on. Ennen tää on niin täynnä ihmisiä, mutta ei ole yhtään. Nyt on vähän ihmisiä. Tää paikka on ihan niinku ei ole edes kukaan. Mennään testaa toi toinen sänky. Okei. Ei tiedä, pitää koko ajan. Sun täällä pelkä. Mä en edes osaa pelastaa. Mikä tässä oli? Shakkipeli, mä en osaa pelastaa. No, käydään testaa se toinen. Ja hyppy. No mikäs täällä? Täällä on kuule kylpyamme. Täällä asuu 2 perhettä. Niin täällä voisi olla, mutta ei meitä ole kuin nyt yksi perhe. Mikäs täällä on? Suihku. Oho. Tää on aika kiva. Eikä ookin? Anh đi không mang lên không mình mà hả? Eikö tää sänky? Eikä katso. Lumi. Đi không mà. Lasketaan monta telkkaa täällä. 1, 2. Tää oli 3. 4 telkkaa enemmän kuin meidän normaalissa talossa. Onko? On. 4 telkkaa. Okei, mikäs täällä on? Niin täällä on yksi kylppäri. Onko siellä mitä sisällä? Varmaan ei. Ei ole mitään sisällä. Onko täällä No ei siellä ole mitään tuollakaan. Mutta onko meillä safety boxia täällä missään? Tiedätkö minkälainen se safety boxi on? Ai kun vähän niin kuin se niissä. Niin justiinsa. Se voisi olla... Se on tuolla. Niin vai onko se täällä? Täällähän se on. Täällä on tämmönen pikkuinen keittiökin sitten. Tätä ei voi avaa. No katsotaan mitä meillä täällä jääkaapissa. Täällä on siellä limpsaa ja sitten siellä on jotain tämmöistä. Tää on kaikenlaisia. Mm. Mutta aika huonosti mahtuu ruokaa, mutta ihan sopivasti mahtuu. Mitä mieltä sä oot? Onko tää hyvä hotelli? Totta kai! Tykkäätkö tästä? Joo. No mä luulen, että me viihdytään täällä 2 yötä. Selvästi. Selvästikin. Tää voi tehdä nuudeleita. Niin voi tehdä. Sitten... Niin kuin meidän viime hotellissa, missä ei valmiiksi nuudeleita. No niin. Oli hyvä hotelli, mutta olisi parempi, jos olisi isompi. Käydäänkö me kattoo, onko se uima-allas täällä? Tuolla. Mitä se on? Katsot. Kato siellä. Siellä on shakki kans. Onko sitten... Mä tykkään näistä. Mennään sitten kattoo se uima-allas. Täällä on sauna.
Sen takia täällä on niin kuuma. Tosi kuuma. Miten katsotaan mennä saavat sen happeen, koska tää on niin kuumaa. Niin, ja täällä on sit... Suihku. Mm. Kiva. Katso miten leveä se vesi on. Mut toi näyttää tosiaan siltä, kun se on se talo siitä Rottatollista. Elokuva Rottatouli. Ei se mä. Se Disney. Ai se on enempi Saapasjalkakissa-leffan näköinen tuo. Ja mun mielestä. No joo. No nyt lähdetään sinne Hotskapotska-huoneeseen. Sitten täällä on pukuhuoneet. Ja tosta saa... Siitä saa kato tossut ja pyyhkeet. Ei tarvitse pyyhettä ottaa mukaan. Ja sit me ollaan aamupalalla, eiks niin? Onko se hyvä puuro? Ja mulla on täällä kananmunaa, nakkia ja sit siinä on lätty ja vähän... Onneksi mä hausin hilloa. Se puuro ei ole niin hyvä, mutta hillokaa ihan niin.